Terve. Nyt on tehdään tämmönen vähän erilainen video. Mä niin kuin sanoin, tehdään vahvamieslajeista tämmönen kokeilu ja haastatellaan kaveria. Mulla on tossa pitkäaikainen kaveri vieraana tässä ja kokemusta vahvamieslajeista paljon ja Kauhasen Veli-Pekan kanssa ollaan tunnettu monta vuotta ja ollaan työkavereitakin oltu jossain vaiheessa raha-autoa ajettu. Mut me ollaan tutustuttu tuolta Valorinteen kautta aikanaan. Varmaan eikö oo jostain. Olisiko se 2000? Jostain muutama Janin kanssa tulit varmaan salissa, että mä muistin. Siellähän tää rupesi käymään. 2009-2010. Eikö ollut varmaan Janin kanssa? Oli joo, Jani ja Reilisi sitä reinannut vaan. Avitisilla, niin silloin. On sitä varmaan 2009. Kerro vähän kuka sä oot ja mistä, niin aloitetaan siitä, että ei oo tämmösiä videoita ennen tehty sunkaan kanssa, ja ollaan kuitenkin kauan tunnettu, niin ajattelin, että ei aina oo tätä reiniä siihen. Kerro ekana, kuka sä oot. Kauhasen Veli-Pekka, kohta 39, ja saliharrastusta on 19 vuotta, ja vahvamieskisoja on käynyt 2009 vuodesta. Jokuset kisat tullut käytyä. Ootko sä niinku ihan täältä kotoisin, etkö? En, Pohjois-Savosta ihan. Sä oot vähän mun mielestä tunnistaa. Hierosavolan. Onko? Kauan oot kuitenkin Jyväskylässä oot asunut jo kauan. Oon, kouluun tuli niin. Tietenkin ihmisiä kiinnostaa se kuin vahva mies, eli nyt on kyseessä oikea urheilulaji, ihan missä tehdään raskaita suorituksia, niin miten pitkä ja painava se on? 189 ja nyt on painossa ja saan 3-5 paikkaa. Se on vähän, etkö välillä ollut enemmänkin? Oon. Esimerkiksi viime syksynä olin Liettuassa EM:ssä, niin 142 oli silloin. Se on ollut enimmillä. Missä sulla menee se, niin kuin koet, että se paras suorituskyky niin kuin painaa? Onko se ollut niin kuin painavempana vai kevyempänä vai vähän siltä väliltä, että tuommoisessa haarukassa? Saan 3-5, siinä saan 40 huitteilla varmaan. Että kun pitää massaa olla, mutta ei sitä kärsi liikkoa olla, että kun ruvettaa, pitää kantaa olla nopea. Sitten jos paljon on paino, niin ei sitä ole hyötyä, mutta jossakin taas esimerkiksi rekaveus, niin siitä on massasta hyötyä. Miten sä oot alun perin niin kuin innostunut tästä lajista? Nämä pentuna katoin näitä lajeja. Se on siistin näköistä ja maatilan poikia on. Niin, kun ne on hirveän samantapaisia nuo lajit ja kaikki näin. On minua pentunakin kiinnostanut tuo laji. Sitten vaan kerran pääsin koettamaan silloin Tikkakoskella näitä lajeja. Niin se oli toukokuun puoliväliin apautti, kun mä kävin ekaa kerran ikinä koettamassa kato lajeja. Sieltä sai jeesiä, niin kesäkuun 6. päivä oli jo ekoissa kisoissa. Se on lähtenyt äkkiä. Sen niin kuukausi. No pitää puolitoista kuukkaa, että sieltä tuli. Niin heti se oli, että tää on siistiä. Miten meni ekaa kisoa? Mä olin kolmas siellä, hävisin puoli pistettä kakkoselle ja silloin oli Jokisen Jarno. Kuinka monta kertaa voitti Suomen vahvimmista saada samoissa kisoissa. Ja että heti pääsi tämmöisten kanssa. Miten se menee niin kuin kisoissa? Onko siinä, miten se pisteytys menee siinä, kun työ kilpailette? Onko se joku laji per tietty pistemäärä ja sitten sijoitus? Ja miten se menee niin kuin, tavallaan? Yleensähän se pisteet on sillä, että montako kilpailijaa on. Niin, nyt jos vaikka 10 kilpailijaa, niin lajivoittaja saa 10 pistettä tai sitten se saa 1 pisteen. Että eli se menee sen mukaan sitten. Montas lajia niin yleensä otetaan vai? Yleensä on 5. Joo. Mutta nyt on runo olemaan 5-6. Jopa 7. Mikä sulla on niinku paras laji? Mikä koet, että on semmonen niinku vaan? Mulla on paras, niin ehkä rekaveto ja atlaskiveto. Mikä sulla on semmonen, jos sä mietit heikointa lajia? Kyllä se on vaan edelleen tuo maastavetovariaatio, maastavetoa, mikä laahaa perässä muihin lajeihin nähden. Että punnerukset on ollut hyviä. Ja kiveet on aina passautunut hyviä. Kaikki niin se pitää vettä perässä. Niin. Sä oot heitellyt murtuloita maatilalla siellä pienenä. Niin. Mä oon saanut pentuna pellolla kiviä kerätä. Että sä pitää pystyä sietämään sitä kipua ja maitohappoja. Ja että jos sulla ei semmoista kestävyyttä ole, että sä et kestä heti kun sattuu johon niin ja sä luovutat, niin sitten kannattaa vaihtaa lajia. Tässä itselläkin on, että mua ei sillä lailla ole itse niinku voimannosta, sillä lailla ei ole kiinnostunut. Mutta tuossa myös kiinnostaa just se monipuolisuus. Että siinä pitää olla kaikkea. Sulla pitää olla raakaa voimaa, sulla pitää olla kestävyyttä, kuntoa, sitä kaikkea. Ja se on niin toiminnallista,
homma, että se on mikä mua kiinnostaa ja, tai kiehtoo siinä. Ja toinen on sitten se kisaa porukka, se kisaa henki, että vaikka me kilpaillaan vastakkata, niin siitä siellä ollaan niinku samaa perhettä, että jos jollakin on unohtunut rannesiteet kotiin tai näin, niin ne annetaan kaverille ja avitetta joka asiassa ja näin, että se on se, mikä minua, mistä mä tykkään tosi paljon. Harvoilla saleillakaan on semmoista niinku ryhmähenkeä, tiiätsä, että en tiedä, tekeekö some-aika ehkä vähän semmoista kilpailuhenkistä monesti asioista, mutta täällä PTV-kymillä nyt on ihan hyvä se semmoinen, että ihmiset tervehtii ja Valorinteellä oli aikanaan. Ja siellä on se vanhan kunnan semmoinen, mutta sieltähän ne niinku kovat treenarit on Jyväskylässäkin lähtenyt aikanaan. Ja on, ja tietysti paljon salikulttuuri on muuttunut vaikka viimeisen 10 vuotta, mutta täällä tykkää itsekin reenata. Täällä on niinku sen henkistä porukka ja vehket on hyvät, tilat on hyvät, niin tää on hyvä. Missä sä reenailet Jyväskylässä? Missä täällä on semmosia niinku vahvamiesreenipaikkoja? Kotonahan sulla on jotain. No se tässä on vähän haasteellista onkin, kun täällä ei oo oikein paikka. Niin talvella varsinkaan sitten? Ei, no talvella ei oo. No nyt on tuossa on täällä PTVllä joku se minun vehke. Tämä tuossa sitten pari vuotta sitten hommasin itselle omat vehkeet. No on mulla kotona, että kesänä mä reenaan kotona ihan. Jos sattaa vettä, niin sitten sattaa, mutta tila, se on se valittava on, että ei ole tiloja. Niin sulla on niinku katoksessa teet kotona. No, mitä sulla löytyy siinä? Räkki oli oikeastaan kaikki. Kiveet mä hommasin ihan kaikki lajivehkeet, mitä vähäkkää keksin. Jos joku puuttuu, niin mä etin sen. Mistä nuo kiveet niinku saa? Mulla on yksi tuttu on tuolla Puumalan suunnalla, niin se on betoniukko. Niin se tekee sinne? Se teki. Okei, minkä hintainen on teetettä kiviä? Eihän se ilmasta ole, että sinänsä on mennyt rahaa tuohon noihin lajivälineisiin, eihän ne ilmaisia ole, mutta ei voi se kiinnosta. Jokainen panostaa siihen, mihin haluaa, että mä halusin tuohon panostaa, että kun tuo reenaaminen tuntui välillä, että se menee hankalaksi, että mä hommaan omaa vehkeä, niin mun ei tarvitse sitten kysellä mistään. Ja se onnistuu, mä luulen aika hyvä lajo. Kattava väline homma kotona, niin mä pääsin kalavella, että se on vähän hankalampaa, mutta olen mä jotakin tehnyt siinä. Tykkäät jostain, niin se on ihan sama mitä se maksaa, jos se on sulle tärkeä. Siihen kerätään se rahaa ja hommataan se, ja jokaisellahan joku semmonen. Ihmiset hivistelee reenivahteella tai jollain, mutta joo, se on ihan, ei niinku nyt ees viitin miettiäkään, ja mä viitin laskea paljon mulla niin pehkeissä, ja kaikki on mennyt rahaa, kun ne on mennyt ja rahaa on varmasti elämän aikaan työntänä huonompaan. Että no, hyvä sijoitus on kuitenkin. On ja ei se, tai en usko, että tuo raata hirveästi pilalle menee siinä. Et sitten kun minun aika tämän lajin parissa on ohite, niin myy sitten jollekin ehkellä on terve kroppa ja haluaa koettaa. Tai no, mietitään sitä sitten joskus. Tietenkin kun paino on paljon, niin sunhan pitää syödä paljon. Niin lasket sä jotain energiamäärää vai miten sä koko, niin kuin, onko sulla joku runko tavallaan, miten sä syöt tahkaa? Syöt sä siististi tai vähän sekä että epäsiististi vai miten sä koko se syömisi? Aika pitkälti mennään ihan perus kotiruualla. Totta kai on lisää ravinteita siinä tukemassa kalorien määrää. Mä koitan nyt, kun ei ole isoja talvisaikka, niin semmosen 5 tonnia syyvät vähintään päivässä. Että 5 lämmintä ruokaa ja siihen välipalat ja kaikki nämä päälle. Niin onko se semmoinen ylläpito vielä tonnilla pysyy suunnilleen painoa? Se on aika hyvin tässä se on puolet. Tietysti kun on, tuli tuo loukkaantuminen tuli tuossa nyt, niin nyt on tietysti vähän tarkoituksellakin puottanut vähän painoa, mutta tämä fyysinen työ on, niin pitää syödä paljon. Ja sitten kun lähennetään kisoja kisaa kautta, niin pitää syödä vielä enemmän, kun jaksata reenata. Se on aika välillä haasteellista. Se on se vaikein. On se pelkästään kuntosalihommassakin se vaikein ihmisille, että ne ei tajua, että normiruokaa kun syö, niin sä saat syö paljon. On se, ja sitten jos mulla nyt sanotaan esimerkkinä, mulla olisi lauantaina kisaa, mulla on perjantaina tankkauspäivä. Jos on tosi kuuma keli, mä otan nestetankkauksen jo keskiviikkona. Et sitten perjantaina mä koitan syövän about 8 tonnia. Niin. Joo, tulee vähän syötyä semmoista niin sanottua paskaruokkaakin. Niin, mutta hiilaria. Ja koitan kuitenkin puhtaasti syödä sitä ihan perusruokkaa. Kyllä sinä illalla käypä sitten
Jäätelö on aika pettämätön kombo kyllä sitten se illalla. Jäätelö on ihan tutkittu, että sehän kasvattaa lihasta ja voimaa. Ei se ainakin meidän kesken tutkittu, ei varmaan mitenkään tieteellisesti. Mutta... Miten tämmönen, jos mietit, niin kun sulla on reenipäivä, niin mikä se on lisäravinteiden osa siinä niin kun reenipäivänä? Minkälaisia lisäravinteita? Ihan perus varmaan protskut on käytössä, mutta miten sä, jos sä mietit, että sä oot huomenna tulossa tekee raskaalla J-reeni tai teet vaikka kotona, niin miten sä lisäravinteiden kanssa niin kun puljaa siellä? En juuri hirveästikään. Mulla on se peruskaava, että mä yleensä herään aamulla 6:00. Mä 6:10 jo juon semmoisen aterian korvike proteiinijuomana. Ja siitä apaat 3 varttia, niin mulla on edesintänä tehtynä tuo puurot valmiiksi, mä vean ne naamaan. Että ei sinänsä reinipäivällä sitten, mä katson edellispäivänä syön vähän enemmän hiilareita, pientä tankkausta sillä, että ei taas reinipäivänä ei sinänsä ero hirveästi. No Skipin semmoinen treeniaktivaattori on ollut, nyt yleensä on vaan lajireenissä käyttänyt, että en niin hirveästi käytä niitä, että mulla ei oikeastaan ole muuta kuin kaseini, protsku on vaan, ja sitten on palakkari kautta aterian kormike, mikä on Skipin top fuel, että ei mulla niinku muuta ole siinä, sitten on tuo monivitamiini hiveä aina jaahdessa, jos niin joo. Mega Force Skipiltä, että ne on siinä. Perussofka on kuitenkin siinä se pohjana, niin kuin aina. Ihan, joo, että se, meillä panostetaan niin kuin se ruokka. Joo, rahaa menee karkeasti 700-800 € kuukaudessa ihan ruokkaa, mutta mä koen sen tärkeänä asiana, että hyvä laadukas ruoka, niin sitä menee, niin mä panostan siihen, että kun kuitenkin pitää syödä paljon, niin mä haluan tietää, mitä mä työnä itteeni, että ei millä eines appeilla, niin ei. Mitä sä teet niitä työssä? Nää on Romumetallin kierrätyskeskuksella Finkumetillä töissä, että siellä on raudan lajittelua ja sitten polttoleikkausta, että siinä palaa vähän energiaa päivässä. Nyt tää tulee äkkiä mieleen, niin viime kesällä oli pelkän työpäivän kulutusmäärä tämän kellon mukaan, mikä tietysti ei ihan täys fakta ole, mutta 23,000 askelta oli sen 8 tunnin päivän aika ja kulutus oli jotakin 6 000 huitteella. Siihen reeni päälle ja muuten niin... Se tuntuu jäsenissä välillä. On se ja se on ihan fakta, että ikää on tullut, niin palautuminenkin on sitten... Että ennen mä reenasin 5-6 kertaa viikkoa, mutta ei ole enää, ei pysty. Mut sen kun olisi tajunnut nuorempanakin varmaan tossakin se, että välttämättä enempi ei ole parempi, niin jaksaa kovempi. Minä sain sen kanssa oppia kantapään kautta se, että sitten kun mä reenasin 6 kertaa viikkoon ja siellä lajireenit kaikki sekaisin, niin ei tullut kuhalla hermostotukkoon, paikat jummin ja sitten tuli selkäongelmat, polviongelmia, että ihan, niinku, ihan suoranaista pöljyyttä omalta osalta, että liikkaa into ja sitten kun ei järkeä ollut taas siinä touhussa silleen mukana, niin taas oppirahat maksettiin ja nyt niitä vähän sitten kuittaillaan tässä, mutta ei. Oletko sä pysynyt ehjänä? Onko mitkä on loukkaantunut? Ei. No ei kukaan. No, kerro miten on tullut? Tämä polovi, takaristi, siihen jää ehyeksi. Kaikki muut käytännössä poikki lajirennessä. Tämä polovi pitäisi leikata, tästä on eturisti siihen poikki ja sisäkierukka on kappaleena. Persenlihas on revennyt. Hauvis on revennyt ja nyt sitten on tuo selässä nuo 2 välilevyn pullistumata ja tämmöisiä kaikkia ruuhia tai sun muuta, mutta... Lajissa tullut tavallaan noita silleen, että... Kaikki on tullut. Se on tiedostettava, ihmiset ei tajua sitä, ne katsoo ehkä se kilpailussa tai lajissa, että onpas vahva ja iso ukko, niin ne ei tajua, että... Sitähän ei välttämättä ehkä ihmiset puhu varsinkaan somessa, että miten... Välillä ollaan oikeasti paskana, kun se sattuu ja ei ole kivaa, mutta... Se on just se sitä, että laji, niin kuin mä sanoin silloin, että korvien väli pitää olla kunnossa. Tässä mennään niin äärirajoille monessa asiassa ja joo, jotkut voi miettiä, että tuohon idiotti touhua särkkee itsensä. Mutta jokaisella on omaa mielipide. Ei se saa olla mun puolesta. Ja mä oon ite, että mä oon valinnut, mä oon sen tiedostanut, että seuraava kovaa lajireeni voi olla mun elämän viimeinen. Niin se mutta mä tiedostan sen asian, jos niin käy, niin mä en tuu kellekään valittaisi. Että se on ihan minun tietoinen asia ja mä tiedän monet, ketkä
sitä tekee ja en välttämättä silloin lailla ymmärrä, tarvitsekaan ymmärrä tätä. Ketkä haluaa valmiita panostamaan tämän lajin pariin, niin riskit pitää tiedostaa, ne pitää hyväksyä ja toivottavasti ei kellekään käy pahasti. Ja silloinhan se on vähän niin kuin joka lajissa yleensä, varsinkin tuommoissa kun nostetaan vastusta tai raskas suoritus, niin silloinhan se on tehokkainta, se on vähän niin kuin pelottaa. Tai ei ihan vähäkään, mutta se, silloinhan se on tehokas ja silloin sä haastat itse. Ja siitähän se tulee se, niin kuin, että kun ei ole mukavuusaluetta ja tossahan yhdistyy se, että kun se on helvetin raskasta ja se vaatisi kuntoakin. Että vahvamiehet ei kuitenkaan mitään niin kuin aerobiselta tai mitään huonokuntoisia, vaikka on isoja ukkoja. Ei, se on, niin kuin on nyt ihan tämmönen puhas esimerkki vaikka, että niin sulla on kaveri painaa 170 kiloa ja on ylimääräistä ja on iso maha tai mitä tahansa, niin sitten kaveri vettää 30 tonnia painavaa rekkaa perässä 20 metriä, aika on 25 sekuntia, niin siinä pitää olla kaikkea tai sitten on joku säkiin kanto maksimimatka, niin siinä on pakko olla aerobista ja ne vaikka jotkut näyttää tosi jollakin pullamössölle, mutta tietyissä kisoissa on, niin ei ne ole sitä. Se semmoinen liian kireä kuntohan vaan haitaksi tuossa, koska loukkaantumisriski kasvaa, kun siinä ei rasvaa eikä nestettä suojaamassa, niin eihän se ole se ideakaan siinä. Eihän se ole niinku fysiikka tavallaan esittelylaji, vaan siinähän katsotaan, että siinä on se puhas suoritus ja vahvin voittaa. Se on just se näin, että tosiaan jos on liian kuivassa kunnossa ja painot on rajuja ja liikkeet on rajuja, niin se pitää olla sitä nestettä sun muuta suojaamassa sitä, että jänteet on kovilla ja kaikki on kovilla. Totta kai valitettavasti loukkaantumisia tulee, mutta niin niitä tulee missä tahansa muuallakin. Yleensä puhutaan vahva mieslajeista, niin nyt kun Anuki on naisena kameran takana, niin miten se niinku naisten näkökulmasta menee? Onko naiskisaajia minkä verran? Koska yleensähän ihan älyttömän iso osa videosta, niin siellähän ukot nostaa, niin varmasti kiinnostaa naisia myös tämä, miten aloittaa. Niin miten sun mielestä niinku se naisille soveltuu laji? Ihan yhtä hyvin kuin miehillekin. Niin. Ihan naisille on kisoja, mitä valitettavasti Suomessa ei hirveästi ole. Mutta nyt tietysti on vähän havaittavissa, että lajin suosio myös naisten keskuudessa on vähän ehkä kasvanut, mikä on tosi hyvä juttu. Että kun sais niin miehiä kuin naisiakin tämän lajin pariin tekemään sitä ja treenaamaan ainakin, että mä en yhtään tiedä toista, mikä olisi yhtä monipuolinen niin toiminnallinen reeni kuin nämä vahva mies ja vahva naislajit. Lajit on ihan täysin samoja, painot on tietysti eri, mutta se, että se on niin monipuolista reeniä, niin ihan samalla lailla sekä naisillekin kuin miehille. Ei sillä ole mitään väliä. Tämä nyt on kuitenkin tämmöinen marginaalilaji ja oikeasti raskas. Ei ole mikään semmoinen, että kehonpaino jumppaa kuminauhalla tai kodaillaan laitteella. Oikeasti raskas laji kyseessä, niin miten tähän kannattaisi lähteä, niin kuin, minkälainen liikuntatausta ja minkälainen kuntotaso, peruskunto pitäisi olla? Varmaan sohvalta suoraan ei kannata lähteä niin kuin elämäntapaa muuttujana niin sanotusti tähän. Joo, ei todellakaan. Että minun mielestä niin kuin liikuntatausta, mikä se laji on, niin sillä ei ole merkitystä, onko se jalkapallo tai onko se uinti tai mikä tahansa. Mutta että se on vaan karu fakta, että jos tähän lajiin haluaa lähteä mukaan, niin pitää olla urheilutaustaa ja pitää olla myös voimaa. Voimamies, voimanais, urheilulaji, niin se nimi jo sanoo, että siinä pitää olla taustalla. Taustalla sillä lailla, että on tietysti kuntosali, harjoittelu, voimannosto, painonnosto, crossfitti, mikä tahansa, niin niistä on varmasti iso apu että tietysti yksilöllistä on se, että miten se itse kullekin passaa tuntuu. Kyllä sitä pitää olla pohjaa siinä. Eikö tämä ole laji, että sanotaan, että niin kuin isoilla raameilla pärjää paremmin. Totta kai, kun puhutaan vahvamieshommasta, että totta jos mietit niin, että kun on syliväli hyvä ja semmoinen. Totta kai pittuudesta on ja isoista raameista on hyötyä. Totta kai. Että totta kai sitten, jos on lyhyempi kaveri, mies tai nainen, niin jos nostellaan vaikka kiviä, niin lyhyempi kaveri nostaa kiveä 1,50 m, niin siinä totta kai pittuudesta on erä. Tulla oli joku 200 m siinä kotona. Itse asiassa 230 on nyt suuri. Oletko ollut ilmaa hyvin? En ole yrittänyt, kun tuli täällä, minun piti. Niin sä kerkesi tilata ja sitten niin meni. Se on mulla kotona ja Suomen ennätyskivi on minun tietääkseni 228. Mä halusin 230, että kuka sen nostaa ylös, niin no, Anu tulee heittää sen joku päivä, kun sillä on kiukku päälle. Niin. No niin, ei vaan niin. Mut, joo, semmonen löytyy. Mulla on kiviä 60 kilosta 230. Tässä on tähän salitettu? Täällä on 60, 70, 90 ja 100.
ne on niinku sun tuomia tähän. On, ja tuo tukki on minun ja nuo farmarit on minun. Niin, että ne onko tuo kaikki? Okay. On, ne on minun kaikki ja ne on sovittuna, että ne on tällä asiakkaiden käytössä. Ja jos on joku mies tai nainen, kuka haluaa koittaa, niin laittaa viestiä tai nykäisee hihasta. Kyllä mä koitan jeesata innokkaita lajiin pareja antamaan vinkkejä. Mielellään annan niin vinkkejä, kun sitten näen jostakin, että joku on käynyt kokeilemassa ominpäin ja sitten on särkenyt itsensä, niin eihän semmoinen ole mukavaa. Niin, koska nuo kivihommat on semmoisia, että siihen ei ehkä kannata lähteä niin kokeilemaan vaan huvikseen repäästä. Sillä hyvin herkäsi, jos sä nostat sen väärin sen kiven, joko aasina ja puotat sen varpaalle ja silloin tietää mitenkä ja toinen, niin selkä. Sillä saat selänsä raittua hyvin helposti. Me voidaan lähteä kokeilemaan niitä Anukin testailemaan ja katsotaan mitä siitä tulee. Onko se aina kisoissakin tämän painoisia vai onko ne kisoissakin painavempia? Ne voi olla ihan minkälaisia tahansa. Niin, että monesti voi olla, että se on se punnus, niin se on tämän pituinen. Tai sitten on, monta vuotta sitten oli kisa, niin siellä oli kaasupullo tai happipullo, niin nehän oli tosi pitkä. Ne on vaikea, mitä pitempi se on, sitä vaikeampi se on pitkä, kun se rupeaa kääntymään. Vaikka se kisa on sinä, sitä vihkaa? Kivissä. Ei. Magnesiumi yleensä, mikä on se. Tämä vaan nostetaan ylös ja lähdetään kävelemään. Älä tee ulkopäällä näin, suotta, eläkä koota koukistaa käsiä. Ihan annat käsien roikkua ja purista. Ja sitten kun nostat, nosta siltä leveydeltä, että pidät jalat, missä sä suoraan kävelemään. Että jos sä nyt ajatellaan, sä nostat sen näin, et sä tästä asennosta lähde kävelemään. Niin. Sä sitten rupeat asettelemaan jalakoja, että lähdet kävelemään. Sä nostat sillä leveydellä, sä otat suoraan sen askeleen eteenpäin. Ja jalat ja kädet samalla linjalla, että sä et ole tällä lailla, etkä tällä lailla. Keskeltä kahvoja kiinni. Ihan vaan selkä suorana, jalat ja perset tekee sen nostotyön. Oot kiinni. Näin. Ja lähdet kävelemään. Ja tässä on tärkeää, elä anna tehdä näin. Se käy selänpäin. Niin sun pitää keskiroppa pitää tiukkana, että se ei lähde tekemään tällä lailla mihinkään retkua siinä särkyvässä. Roppa tiukaksi, selkä suoraksi. Nosta ylös ja lähdet vaan kävelemään. Ja käet samalle linjalle, sitten selkä suoraksi, jalat ja perset tekee nostotyön. Ja pintahengityksellä osuu. Katsotaanko tässä niinku kisoissa matkaa vai? Matkataan aina. Joo. Se voi olla, että niitä kannetaan niin pitkään kuin sä puotat sen ekaa kerran. Tai sitten se on 20 metriä tai 40 metriä. Et siinä saa niinku tiputtaa se useammin ja jatkaa niin, vai? Niin, jos se on niinku, aikaa vasta. Mutta maksimimatka, että kerran se puttoo. Jos sä puotat sen 2 metrin eläkkeen, niin se on siinä. Mulla on just heikkous monesti just siitä näppivoima, niin tämmöisissä no asioissa on hyvä. Jos on näppipuristuslomaongelmia, se on minun mielipide, niin otat ne vaan ylös. Vie niin kauan kuin ne pyssyy. Leivonvetotankkoon, monet mitä ammattilaisia seuraa, niin yhdelläkällä roikkumisessa. Vaikka sä pysyt 5 sekuntia siinä, pahat kättä. Ja pidät niin kauan, kun sä et pysty pitämään yhtään, sitten molemmat kädet vastaan. Joo, no, mä oon välillä kokeillut ihan niinku kahdella kädellä sitä, että niinku jotta. Sillä sitä tehdään. Joo. Noin. Ja pintahengitys, lähetä koko ajan, älä anna sen keinua. Ja sitten kun on näitä, jos tulee käsi, niin kynsisaksilla aina pois. Joo. Just viikolla kävi sen nuoren tytön kanssa, että oli muutama reenaamassa. Se kanto, niin tämä kovettuma. Nämä on vielä tarkoituksella sileet kahvat. Sun pitää puristaa, että siinä ei apuja tule. Ja tuossa huomaa sitten, kun alkaa väsymään, niin sitten, että ei ala niinku kompastele jaloilla tuossa. Mäkin piti sitä, miten sä puotit. Nämä ei ole suorassa enää. Ei ole. Itellä tulee monesti, jos on pitkät, kannettavat ja painavat, niin mulla rupeaa laahaamaan, kääntyy eteenpäin auraamaan. Se pitäisi vaan jaksaa pitää, mutta ei jaksa. Laitetaanko me jotkut kympit vaikka per pää ja testata? Ei tuo painava siis joo. Koitetaan vaikka kummallakin. Laitetaan vähän sille, että se olisi se kiva, että siinä niinku huomaa se, että missä vaiheessa se putoaa. Koitetaan. Jos Anulla, siis painoko se käsissä? Jos se rupeaa
mankkua tässä ja huiksetta. Ja rentosti roolia. Puristaa, puristaa. Kyllä se pysyy tuolla mankulla. Toisenlaista niin pitää sitä koittaa samalla kävellä eteenpäin. Niin. Se on. Ja tässä sen huomaa, että tämä on niin erilaista niin kuin normaali. Vaikka sä voit olla tosi vahva voimanostaja tai miten tahansa, mutta tää on niin eri ja se on kokonaisvaltaista. Sun keskiroppa, kädet, hartiat, jalat, kaikki tekee työtä yhtä aikaa. Siihen pitää totuutella. Joo, joutuu miettimään niin jokaista askelta, että miten sä pidät ja pysyt niin. Sitten kun sä teet sitä, niin se sulle passautuva tyyli tulee siihen. Koska se, että minun kävelytyyli ja sinun kävelytyyli, niin ne ei varmasti ole samanlaista, niin. Mutta ne ollaan ihan erilaisia. Niin. Jokainen löytää sen omansa. Päällä anna keinoa, tullu vaan. Hyvä. Kyllä se näpeissä, mutta sitten huomaat jalat alkaa mennä vähän niin kuin. Osa hengittää. Ottaa kyllä eniten olkapäihin tuo. Tuo vaan tuo rytmi on niin outo. Se on vähän semmoista, koska keskiroppa pitää olla tiukalla, se on semmoista pintahengitystä. Koko ajan pitää hengittää, muuten rupeaa vintti pimeenä. Ei tuo paina mitään nostaa ja pitää, mutta sitten kun lähtee kävelemään, niin se on semmoinen hauska. Tää ei kyllä sitten tehdä nää justi. Mut toi on kyllä oikeesti semmonen ihan sairaan hyvä niinku intervallimuoto olisi testata vaikka. Pahin oli varmaan mikä itellä on farmarikävelyssä ollut, kun oli 162 kiloa per käsi. Joo. 20 metriä, niin jumalauta mä olin poikki sen jälkeen. Sen jälkeen piti ottaa ankkakävelyä 220 kiloa jalakojen väliin. Pitää lähteä kävelemään, niin olisiko 8 metriä päässyt. Ja mikä tässä niinku alkaa olla oikeesti semmonen vaikka maailmanluokan, niin mikä siinä on semmoinen kuorma niissä kisoissa? Mitä ne on? Varmaan kun ruvetaan puhumaan ammattilaisjätkistä, niillä on 200 per käsi. Se on ihan tautinen paino. Mikäs tässä jos mietit tämmönen, joku lähtee vaikka vahva kaveri, semmonen vaikka joku mikä on reenannut kauan ja lähtee tekemään, niin mikä siinä on painava sun mielestä semmonen, jos lähtee käellä? Niin tietysti se on vähän niinku ihmisestä kiinni aina. Mutta ihminen, mutta tuossa esimerkiksi yksi ensikertalainen voimannosta tausta omaava kaveri tuli meille viime kesänä. Mm. Se näillä käveli niin 115 kiloa per käsi, niin se on ekakertalaiseksi aloittelijaksi on tosi hyvä. Niin. Ja se, että sitten se nuori tyttö, mikä oli, kävi täällä ekaa kerran koettaa tätä, niin se kantoi 70 kiloa per käsi, 22-vuotias tyttö, niin se on äärimmäisen kova. Missä niin. Sä tietää, missä niitä on, kun tulee reilusti ja laittaa viestin tai mikä se hihaa sitä kiinnostaa, voiko jeesata, niin sun pulaa aikataulu ja itse tulee reenaamaan, niin samalla jeesaa muuten, ketkä on tarvinnut. Niin. Tuli ihan hyvältä tehdä. Ei se nyt. Se on nyt pakko panna se satanen per käsi. Se jää kaikelleen muu. Niin. Ja vitun töissä, se jää kaksi numeroissa. Musta hengittää. Hyvä. Tulla. Hyvä. Hyvä. Et tuota. Mut mä otin ton jotenkin. Mä otin tälleen tää jotenkin kiksu. Tuntuu, että se valuu tänne sormelle. Hirveesti. Tai mä nostin vinoossa se. Tuntuu ainakin, että on ihan kuin joku puliukku, kun kävelee. Hausten tuntuna. Tää on ihan joka akoon. Mut toi voi olla hyvä oikeesti niinku. Ja se, että varsin niin sitten, jos on näitä, ketkä haluaa kiristellä kesäkuntoon tai tämmösen, niin. Ei se tarkoita sitä, että sun pitää näitä lajeja niinku kilpailemaan mennä, mutta ajatellaan just sen painopuutun, kun se sykkeet nousee tasaan tarkkaan ja päätetään väliä 2-3 kertaa, niin varmasti palaa. Onko ei se on raskas niinku nostaa maasta? Mut sit kun tuo kävely on ihan eri asia. Pitää ruveta ostaa isompia ruokakasseja, että jaksaa viiä. Anu ottaa vielä pari rundia noilla, mutta ei kuvaa tästä. Vauhassa vaan. Mä saan tästä. Puristetaan tuota rentoa. Mä ottaa punetti voima. Hyvä. Noita
sitten, että teillä on ranteet suorana, kun nousi, että ei ole niin kuin tällä lailla. Vähän katsoa, mutta kyllä mä taisin roikuttaa. Vielä vaan viimeinen matka. Nyt ei pysy enää näpeissä. Otetaan pois. Kokeillaan kiviä seuraavaksi. Sillä kun sun vuoro on, niin joko se on yhdellä kivellä toistot, tai sitten se kivisarja sinne voi olla useammin kivi tai montako on. Tulee nostamaan kivi lähelle nostettavan esineen päälle, että sulla ei tarvii korjella kävellä sen kanssa, ellei ole tarkoitus. Kiven päälle suoraan. Työnnetään kädet tänne niin syvälle kuin saat menemään. Mahdollisimman paljon nahka pinta-alaa kiveen kiinni. Sitten puristetaan ja taas jalat ja alakroppa tekee sen suurimman työn. Nostat koloville ja otat sen tähän. Tää voi jäädä sitten. Palleja täyttä ilmaa ja mahalla kautta lantiolla tähän. Parempi niin tavallaan, että ei ole niin hupparia, että on sitä, ota pois. Niin, että se on parempi, että tulee niin kuin, joo. Ja siis... ja nyt kun video tehdään, niin siis ihan iliko silleen. Niin jos ei uskalla. Niin jos uskalla, mä ainakin nostan alasti. Kun sit kaikki haluaa lähteä pois tämän. Siinä suurin piirtein. Saaks tuossa selkä niin kuin pyöristyä vai onko se pakko vähän ottaa niin kuin pyöreillä? Se pyöristyy. Väkisinkin. Sormat sinne niin syvälle kuin saat. Purista kiveä. Joo, ja sitten tästä. Sitten vaan rupeat noustamaan. Ei. Nouseeks tää? En mä saa tätä tästä nousemaan. Kyllä se irtoaa siitä koko ajan. En mä saa sitä. Nyt suoraan alaspäin. Kädet sinne syvälle, ilmat sisse. Työnnä vain sormat sinne alle niin syvälle kuin uskallat työntää. Sitten purista kiveä, nyt nosta. Kykkyn. Ja panna. Eli se pitää tavallaan sitten, kun otetaan. Tuo tuntuu, että tuo taas käy niinku tuonne tavallaan yläselkään. Se on se, että käy joka kohta. Tuo niinku näytti sulla se, että sä vaan koetat lähteä vetää käsillä se. Joo, ei sitä käsillä käet, vaan pitää niinku poistaa. Ei sitä käsillä nosta kukkaa, se on ihan varma. Että ne vaan ne käet tavallaan pitää, kun sä itse nouset, niin se nousee. Se on niin vähän kuin olos farmarihommassa. Niin. Se on silleen, kun se on yleensä pyörä, niin se on suhteellisen vittu. Onko se tässä hyvä olla? Eli mä vaan, no mä nyt on nostin liian kevyen. Mutta kun sä nostat, tulet polovilinjan kohdalle, niin sitten sä voit ottaa perässä ja se kääntää sen kiven syvään. Niin ja sit ottaa perässä. Kykkyn. Mene vaan niin kykkyn. Mä koitan repää sen tuosta. Semmonen mikä on pitempään, niin ruvetaan ottamaan toistus. Kivi nostetaan olokapäälle. Joo. Otetaan se sylliin, mennään kyykkyyn. Niin. Nostetaan toiselle pullolle. Niin siinä rupeaa olemaan sitten haastattelijaa. 200 kiloa se 2x20. Se oli itse asiassa viime kevään. Siitä mä innostuin ostamaan sen 230 kiloa. Niin mä niinku otan vaan, mä otin äsken niinku liikaa, mä nostin käsillä sen. Eli nyt vaan niinku vähän enemmän kyykyssä pysyy ja siis kun tuntuu siltä mä yritän nostaa käsillä, kun se ei nouse varmasti. Ja jos saat, niin käyt mahdollisimman suorana niinku tässä vaiheessa. Noin, nyt puristat. Kyykkyn. Hyvä. Just noin. Voit mennä vieläkin syvempään kyykkyyn, jos pääset. Joo. Nyt hapeet sissaan palleja täytte ilmaa. Hyvä. Mä nostan ton niinku käsillä. Mä en pysty silleen, kun mä en osaa nostaa kuin käsillä tota, niin pello näyttää miten se menee oikein. Kiven päälle. Jäät tänne alle. Tästä sylliin. Tää voi olla tässä. Sitten vaan. Eli tää on tavallaan semmonen niinku
hyvä, missä tavallaan jos ne raamit auki. Sä saat isommasta kivestä se hali. Totta kai mitä isompi sulla syliväli on, niin sä saat sen paremmin kiinni. Siistin tuntunen kyllä. Koita kerran. Anu kokeilee vielä uudestaan kiveä, se ei onnistunut äsken, niin testata. Ei näytäpäs laji kyllä. Ei kannata. Ehkä saliharjoittelussakaan on mitkään kauhean hyvää. Mikäli kun menee. Nyt puristat ja ilmat sissään. Nyt lähden nostaa. Teet vaikka sillä kiinni. Purista kyynärvarret siihen. Ja jaloilla vedät sitä. Noin. Ei sillä hei. Luistiko vain? Joo. Se on. Ja se niinku tuntuu hankalalle lähteä siitä aivan kyykystä. Kokeillaanpa, niin. Saatko silleen, että jos sä tuut tähän, niin sitä vaan vähän kierrät kyynär alle. Että sulla ei ole näin, vaan kierrät vähän nämä niinku tälleen pipuvarreksi tänne alle. Ei, näin. Niin kuin näin. Joo. Onko siitä apua? Ja suoraan ylöspäin lähdet nostamaan sitä. Nyt se irtoi, nyt se lähti. Ei se lähe. Hitto. Tai ja kaivele nyt. Lukemattomat kerrat lähtenyt nahat näistä ja nämä on niinku nämä olisi putkella hakattu. Joo. Se on puristamaan ja se ei anna tuo perä yhtään, niin se särkee ihon ja se tuntuu, että se kuumottaa niin. Joo. Ja sitten vielä tekee muitakin. Sitten jossakin vaiheessa niin mä otan pihkaa mukaan, niin pannaan sulle pihkaa käsiin, niin pito on sitten erilainen ja sitten saa toistoja, niin sitten vaan voi tulla pieniä pintavaurioita, mutta... Ei haittaa minua. Tuntuu, että itsellä se ainakin auttoi, kun ottaa... Joo, menepä sillä tavalla. Koska jää vähän niinku tavallaan, että mulle jää niinku... Siitä vaan nyt. Et laske persettä niin alas. Nostat niinku kropaalla, käsillä vaan loikutat vielä kiikkuvasti. Painat käsiä yhteen. Hyvä! Yes. Hyvä! Kyky. Jalkojen päälle! Hyvä! Hyvä. Nyt ota kunnon holi. Hyvä! Palleja täyttä ilmaa. Siitä kropaalla kunnon happi. Hyvä! Se oli se kyykky. No. Yes. Monta kertaa koitit? Neljäs. Aika monesti. Neljä viisi kertaa. Tuo on sulle parempi, että sä et ole niin kyykyssä niin kuin yleensä. Se on vähän haastavedossakin mulla, niin mä en pysty ehkä lähteä niin tavallaan alalta kuin varmaan moni muu. Niin kuin tavallaan se kyykky kuuluu. Mä en tiedä sitten, onko sinä sitten heikkousalue sitten niin. Tiedä, että se lähtee niin syvältä, niin sitä ei saa niinku potkastua, että sulla toimii paremmin, että sä lähdet enemmän niinku takapuoli pystymässä. Niin, musta tuntuu, että mä saan se voiman tavallaan siihen niinku niin, jaloista. Jaloista niin. Aika yleinen semmoinen on, mitä ehkä ihmiset tekee, aloittelijatkin lähtee naisista, naisetkin vaikka ei ole voimatasot isot, niin lähdetään kuntosalille, niin heti on remmit, vetoremmit maastaveossa ja mitä oot mieltä vetoremmeistä? Sanotaanko mikä se tarkoitusperä sitten on, mutta itse tekisin mahdollisimman pitkälle ilman remmejä. Totta kai sitten, jos mennään isoihin painoihin ja haluat yläseleikkaa latseja vaikka vetohommissa, mä en siltikään käyttäisi, minä en käyttäisi remmejä. No ainakaan tossa lajissa hirveästi. Mä tarvin näppejä siellä, mutta tietysti kehonrakenteet varmaan, ketkä haluaa kohdentaa sen rasitteen tietylle lihakselle, niin totta kai se siinä avittaa, että ne ei varmasti sitä purissua niin paljon tarvitse. Että on ne varmasti hyvät, mutta... Mutta varsinkin vasta alaikäjät, niin unohtakka ne remmit kotiin. Ja että remmit, niin joo, sieltähän ei. Kotiin tulee. Ja tuo niin kuin on ehkä se, mitä ei hirveästi puhuta. Kyllähän sä eristät selkään, kun sä käytät remmejä. Sä et vielä forkuilla ja haukkareilla, mutta se mitä on monesti huomannut itse ja ihmisten kanssa, ketkä on kauan reenannut, että myös kyynärpää ja jännetuppi tulee, jos kaikki tämmöiset vaivat hauisjänteessä vähenee, kun ei käytetä remmejä niin paljon. Eli sulla on se balanssi kunnossa, eli sulla on pito. Et monen kanssa puhuttu sitä, että sattuu vaikka haukkarikäännöt, mutta sitten kun sä rupeetkin tekemään, että sä puristat täysin, kun sä teet, niin sitten se ei satukaan. Eli kun kaikessa on remmit heti lämmittelyssä ja haetaan tuntumaan ja nitkutellaan ja se on ihan suunniteltu, että sillä käellä puristetaan ja veetään. Sehän on hyvä, mutta sehän on varmaan etu niin kuin kisaankin. Sitten kun se painaa ja sitä saa käyttää, niin sehän on se ekstra. Sitten se tuo sen kiukun siihen. On siinä monesti. Ja meidän remmit sitten meillä voimiskisoissa saa yleensä käyttää, koska se on yksi monesta lajista. Että jos sä väät ilman remmejä, niin
Joo, näpit saattaa hajota ja näin, mutta sen jälkeen on vielä 2-3 lajia ja sun näpit hajo, niin se ei ole taas kilpailijan kannalta hyvää ja eikä järjestäjänkään puolelta. Tai järjestäjänkin pitäisi minun mielestä myös ajatella kilpailijoiden niin kuin turvallisuutta ja sun muuta, eikä vain sitä, että miten ne tehdään. Vähän nyt koitettiin vähän tätä murkulavippausta kumpikin ja Anukin sai sen onnistuneen suorituksen. Se olisi muuten mennyt. Saat itsepäin ja saisi ollut huomiseen saakka. Hyvä. Jää semmoinen hyvä fiilis. Sehän ei ole tarkoitus niin kuin reenata meitä rikki vaan. Kun ei ole ikinä tehty. Ei tässä nyt testata sitä, että paljon se maastaveto on, vaan se kun uusi laji, niin ainahan on se loukkaantumisriski. Eihän tämä ole mikään semmoinen niin kuin lämmittelyhomma. Niin kuin sanoin, tuo on jo niin kuin painava, vaikka 60 koittaa, kun ei ole ikinä tehty. On. Ja näin se just se, että sä teet se oikein, että kun sä rupeat tuon kiveen nostamaan, niin se, että siinä on miljoona asiaa, millä sä saat sun selään säreittyä. Se, että miten sä sen teet, niin se on jumalattoman tärkeä, että sulla on se painopiste on edessä. Ja sä teet tämän liikkeen, sitten sä rupeat tekemään tämmöistä liikettä sun muuta, niin... Sä sanoit, että siinä on jotain, kun takareisihommista puhuttiin tuossa äsken, kun ei kuvattu, niin että jotain tämmöistä, mikä on takareille hyvää, vaikka Anulle ja naisille yleisesti, mitä voi testata. Ei ehkä ilman harjoittelua, mutta jos nyt on vähän reenattu Anun kanssa, niin siinä oli joku. Minun mielestä hyvä yksi, että sä otat kiven, otat hyvän otteen siitä ja sä teet tämän liikkeen, puotat sen alas. Siinä tulee lantio-ojennusta vähän enemmän kuin siinä taljavippauksessa. Tätä liikettä kun teet muutaman sarjan, niin... Tulee muuten aika kovaa pakara-aktivointi varmaan. Ihan varmasti ja takaa reisille, varsinkin kun sä lähet tosi syvällä, sulla on painopiste edessä, ei niskassa eikä tässä, vaan se on edessä. Niin se on ihan erilainen rasite alaselälle, pakaralle, takareisille. Ja totakin kun lähdet vertaa siihen, että mitä porukka tekee taljassa pakkeja, pökitään eteenpäin. Ihan ok liike, mutta sitten kun vertaat, niin onko vähän toiminnallisempi. Mutta tämäkin pitää olla, että sä oot tehnyt sitä. Niin ei totaan varmaan kannata lähteä silleen, että kokeillaan nostaa sitä. Voihan sitä koettaa, mutta omalla lopputulos vastuun. Onko sitten omalla toivottu. Niin. Mutta se, miten tämmönen yleisesti, kun tässä säkin käyt nyt Jyväskylässä reenailee, niin sä oot täällä, niin varmaan jos on innokkaita ja tämmösiä, ketkä kattoo videoakin, niin voi vaikka huikkaista sulle ja kysästä, että tultaisiko reenaa joskus. Totta kai. Mietitään. Niin kuin puhuttiin, että joskus vaikka pitäisi silleen, että kerättäisiin porukkaa. Jos on innokkaita, niin laittaa mulle tai Vellulle viestiä, niin kysyy. Mä voin laittaa tähän Vellun Instagramiin. Voitte kysyä siltä ja mun omaa, niin siitä voi kysyä, jos on kysyttävää. Ja laittakaa ehdottomasti Vellua seurantaan. Ja se on vanha konkari tässä hommassa. Niin kuin sanoin, niin itsellä ei ole mitään kokemusta tästä vahvamieshommasta. Nyt on puolen tunnin kokemus. Siistiä on ja mä tykkään kaikesta, missä nostetaan raskasta vastusta ja semmoista itsensä haastamista. Tää ehkä on semmoinen siisti, tää yhdistää sen raskaan nostoa ja semmoisen kunnon tavallaan sykkeen nostonkin, niin mä tykkään kyllä siitä. Mitä oot mieltä, miten meni aloittelijoilla? Oliko ihan susia? Ei todellakaan susipaska ollut, että kyllä se kun tottakai ensimmäinen kerta on ensimmäinen kerta. Tekniikoissa on totta kai hiomista, mutta kun ne hiopi, niin äärimmäisen tehokas reenimuoto ottaa joka kohta. Kun tekee vaikka 3 lajiin reeni ja ne tekee kunnolla, varmasti tuntee seuraavana aamuna, että on tehty. Sä et suosittele, että näitä tullaan niinku mielellään, tai saa kokeilla, mutta että ei kannata lähteä kokeilemaan, koska on riskialtisuutta. Kyllä. Et kysyä saa, sulta voi kysyä, onko täällä muita, ketkä niinku... Tässä muutama jannu tässä käy, kellä on jonkunlainen kokemus. Se oli se Severi ainakin on käynyt. Severi on joo, muutama kerran on tehnyt lajeja ja tietää jotakin. Valtteri käy jonkun verran tässä, Tuomas käy tässä. Joo, eli näitä voi kysyä. Voipi joo. Severi on muutamat kisat. Severi ei ole kisannut. Valtteri ja Tuomas on saanut parit kisat käydä viime kesänä. Sillä lailla aloittelee, mutta tämän... Mutta osaa tavallaan neuvottaa. Varmasti osaavat neuvot ja se, että jos tulee kysymyksiä, ei ole väliä onko mies tai nainen, niin... Totta kai, viestiä voi laittaa ja kysyä, ei sinä mitään. Niin, rohkeasti kysyä. Hei, tämmönen erilainen video tällä kertaa nyt ja toivottavasti tykkäsitte, lupasin, että tämmönen tehdään ja moni laittoi siitä, että olisi mielenkiintoista. Ja näitte vähän sitä nyt naistenkin näkökantaa tosta, että Anu ei ole ikinä koittanut tätä niin kuin minäkään ja oli ihan siistiä. Meillä on hyvä niin kuin liikuntatausta pitkään, kuntosalireenistäkin pitkä ja
Mutta mä en tiedä lajista mitään, enkä tästä tavallaan itse reenistä, niin oli kiva kokeilla. Kokeillaan ehdottomasti uudestaan. Kiitos sulle, kun tulit. Ei mitään. Kiitos. Ensi kertaan. Moi moi.